Moikka! Olen Riina Molla-Kosonen ja toimin Metropolia-ammattikorkeakoulussa kätilötyön lehtorina. Tällä videolla kerron teille kätilöopiskelijan direktiivikirjasta. Kätilöopiskelijan direktiivikirja on tehty yhteistyössä Workseedin kanssa. Kerron teille, miksi kätilöopiskelija tarvitsee direktiivikirjaa, mitä EU-direktiivi määrittää kätilön ammattipätevyydestä ja kuinka tämä direktiivikirja hyödyttää sekä opiskelijoita että meitä opettajia. Kätilön työ on itsenäistä ja vastuullista työtä osana seksuaali- ja lisääntymisterveyden kenttää ympäri maailman. Työnkuva vaihtelee eri maiden välillä. Työnkuvasta riippumatta Euroopassa kätilökoulutusta ohjaavat kansallisten osaamistavoitteiden lisäksi ammattipätevyyttä koskevat vaatimukset, jotka on määritelty EU-direktiivissä. Nämä vaatimukset sisältävät myös potilastapaukset, jotka opiskelijan tulee kohdata harjoittelunsa aikana. Henriksson ja kumppanit toteavat tutkimuksessaan, että harjoittelupaikkojen puute, kliinisten ohjaajien vaihtelevat ohjaustaidot sekä eri EU-maiden kontekstit luovat haasteen sille, kuinka EU-direktiivien määrittämät osaamisen tavoitteet on saavutettu opiskelijan valmistuttua. Tämä ilmiö heijastuu myös suomalaiseen hoito- ja kätilötyön opiskelijoihin. Kätilötyön sähköisellä direktiivikirjalla opiskelija voi seurata harjoittelujensa edistymistä sekä todentaa osaamistaan. Kätilöopiskelijan direktiivikirja on sähköinen työkalu, jolla kätilöopiskelija raportoi harjoittelunsa potilastapaukset ja osoittaa näin saavuttavansa EU-direktiivin määrittämät tavoitteet. Opiskelija voi käyttää direktiivikirjaa mobiililaitteellaan tai tietokoneellaan, jolloin se kulkee mukana kaikissa harjoitteluympäristöissä ilman pelkoa siitä, että kirja jää vaikka vanhaan harjoittelupaikkaan tai katoaa, toisin kuin paperiset versiot raportoinnista. Opiskelija pyytää sähköisen kuittauksen kliiniseltä ohjaajaltaan ja direktiivikirja seuraa visuaalisesti potilastapausten edistymistä. Näin opiskelija voi helposti seurata kehitystään ja opettajat voivat antaa ohjausta opiskelijan osaamisesta. Opiskelija voi tarkastella omia tapauksiaan kootusti PDF-tiedostona. Hän voi hyödyntää tätä tiedostoa myös esimerkiksi opiskeluaikana työnhaussa ja osoittaa osaamistaan. Kätilöopiskelijan direktiivikirja on suunniteltu myös oppimisen tueksi. Direktiivikirjan raportointivalikot on rakennettu niin, että opiskelija voi potilastapauksia kirjatessaan havainnoida, mitä asioita potilaskontakteissa olisi hyvä ottaa huomioon. Ja näin ollen seuraavassa potilaskontaktissa hyödyntää näitä havaintojaan. Opettaja voi seurata opiskelijan harjoittelun edistymistä ja ohjata häntä yksilöllisesti. Jos esimerkiksi havaitaan, että harjoittelussa ei tule tiettyä kliinistä osa-aluetta riittävästi, voidaan siihen panostaa luokkaopetuksessa. Kun useampi opiskelija käyttää kätilöopiskelijan direktiivikirjaa, voidaan sen avulla kehittää opetussuunnitelmia ja koulutusta niin kansallisesti kuin jopa kansainvälisesti. Kätilöopiskelijan direktiivikirja on otettu koekäyttöön Metropoliassa keväällä 2025. Direktiivikirjan kehitystyö jatkuu edelleen opiskelijoiden ja työelämäohjaajien palautteen perusteella. Mikäli olet kiinnostunut kehittämään direktiivikirjaa tai ottamaan sen koekäyttöön omassa yksikössäsi, olethan rohkeasti yhteydessä. Moikka!